Kiitos. Ja kiitos, kiitos kaikille paikalle tulleille ja järjestää ja taholle kutsusta myös. Tota, ää, Mika tuossa työmarkkinoiden dynamiikasta, ää, sanotaan niin kuin ehkä voisi sanoa jopa makrotasolla tai yleisemmällä tasolla. Ja, ja mistä Mika puhuu oikeastaan oli sekä kysyntä- että tarjontatekijöistä. eli, eli Kysyntätekijöistä siltä tavalla, että jotta syntyy työpaikka, tarvii olla yritys, joka haluaa palkata työntekijää sitten tarjontapuolesta, että on oltava työntekijä, joka sitten haluaa tehdä töitä. Ja näin syntyy työmarkkinoilla erilaisten dynamiikkojen kautta, syntyy tällainen matchi, niin kuin puhutaan. Ja, ja mikä puhuu tästä, tästä kokonaisuudesta tosi hyvin. Ää, mun esityksessä mä keskityn enemmän tähän niin sanottuun tarjontapuoleen eli oikeastaan siihen, että se työntekijä, tarjoaa sitä työtä sinne markkinoille. Eli, eli tavallaan vaikka mä puhun tästä vain ja ainoastaan toisesta puolesta, niin ei pidä unohtaa, että on myös sitä kysyntäpuoli, joka on hyvin tärkeä. Ää, no, aihe oli työn tekemisen kannustimet melko yleisellä tasolla. Ää, mä sanon suoraan, että se on pikkasen vaikea aihe, koska se on, koska se on yleinen. Ja, ja tuota, ehkä tämä kalvo yrittää jollain tavalla nyt havainnollistaa, minkä takia tämä on vaikeaa, ja etenkin tällaisessa niin kuin julkisemmassa keskustelussa, mikä tekee siitä vaikeaa. Eli, eli tämä on sellainen aihe, joka niin äh, herttasen yksimielisesti yhdistää kaikki poliittiset puolueet ja, ja muutkin toimijat, ja, ja me kuullaan usein lauseita, kuten työn tekeminen on oltava aina kannustavaa, meidän puolueemme X haluaa edistää tätä päämäärää ja näin edespäin. Tämä toistuu uudestaan ja uudestaan, tämä on toistunut tosi pitkään ja tämä toistuminen tietysti jatkuu ja tietysti näin tavallaan tuota politiikkaa jonkin verran läheltä seuraavana, niin, niin olen myös itse huomannut, että, että totta, noin, näissä puheissa se koskettaa minuakin hyvin läheisesti. Hallituksella on jo oikeastaan toinen kannustilaukku ja purkava työryhmä tällä hetkellä menossa ja katsotaan, mitä siitä sitten tulee ulos. Prosessi on kuitenkin, tai voisi sanoa, että tämä on pitkä projekti, jolla ei näy päätepistettä. Mä en tiedä, onko se, mikä se on. Se, miksi, miksi tämä on haastava kysymys, on oikeastaan se, että kun ne politikot sitten haluaa purkaa ne kannustinloukut, ja se ikään kuin se päätöksenteko tulee lähelle, niin ei olekaan mitään hirveän helppoa tai hyvää tai äärimmäisen tehokasta ratkaisua purkaa näitä kannustinloukkoja. Ja helposti käy sitten silloin niin, että, että ehkä jotkut päätökset joskus jää tekemättä ja sitten me ensi vaalikaudella taas puhutaan kannustinloukkojen purkamisesta. Tämä jää nyt, nyt nähtäväksi sitten. No ihan nopeasti tällainen, maan oon koulutukselta, niin juonut sitä maitoa yliopistossa, ja, ja, ja sen takia ikään kuin... Mä nyt tuon tähän yhdellä slaidilla tällaisen ää, yleisemmän kysymyksen pahoittelentä, saattaa olla suurellosalle osalle turha. Ää, taloustiede hyvin keskeisesti, oikeastaan ei nyt voi sanoa, että perustuu, mutta yksi keskeinen tällainen tulema on, on, että ihmiset reagoivat kannustimiin. Kun kun ihmiselle annetaan kaksi vaihtoehtoja, niin aika usein se tuppaa valitsemaan sen, joka on sille, sille mukavampi. Ja tämä ei tarkoita, että ihminen olisi mikään laskelmoiva matemaattinen kone tai mitä vastaavaa, mutta se on aika lailla silleen, että jos sinulta nyt kysytään, että haluatko niin kuin kaksi lomapäivää vai yhden lomapäivän, niin aika moni valitsee silloin kaksi lomapäivää, ehkä kaikki, mutta suurin osa kuitenkin. Ja, ja tästä on aika paljon niin empirist-evidensiä. Tuhansittain. Ja parhaimmillaan se evidenssi on luokkaa tätä, että me suorastaan niin d nähdään jonkinnäköisiä käyttäytymismalleja. Tässä nyt on, tämä on sinänsä sattumanvarainen esimerkki, tai no ei nyt ihan sattumanvarainen, mutta kuitenkin Tanskassa tehtiin ää, työttömyysturvan, sydänalisen työttömyysturvan uudistus 90-luvulla, ja silloin sitä enimmäispituutta lyhennettiin yhdellä vuodella, ja me nähdään, kuinka tässä y-akselilla on nyt sitten, ää, miten ihmiset lähtevät pois työttömyydestä, niin miten se ikään kuin siirtyy täältä. Kun kesto on viisi vuotta, niin silloin äh, aika paljon ihmiset työllistyvät juuri ennen sen viiden vuoden täyttymistä. Nyt sitten kun tapahtuu uudistus, niin ei liene sattumaa, että yhtäkkiä ihmiset työllistyvät vähän ennen kuin tuo neljän vuoden tota, aika päättyy. Eli, eli ihmiset reagoivat aivan selvästi tässä yhteydessä kannustimin. Äh, Tämä on muuten tietysti tämä pikkasen kontroversaali aihe näin edespäin, mutta parhaimmillaan tämä evidenssi on tällaista niin kuin, niin kuin jopa silmämääräisesti erotettavaa evidenssiä. toin tämän sen takia esiin, että, että ihan niin kuin joskus omassa työssänikin ää, ihmiset usein on sitä mieltä, että joo kyllä, kyllä se näin on, ihmiset reagoivat kannustimin, näinhän se on. Mutta sitten taas jälleen kerran, kun se tulee niin kuin lähelle, ja, ja mietitään jotain yksittäistä reformia tai yksittäistä asiaa, niin, niin yhtäkkiä sieltä alkaa nousemaan sellaisia kommentteja, kuten että, että no joo, mutta ei, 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 ei tällä ole varmaan mitään vaikutusta, tai jotain tämän sorttisia, ja, ja se on niin pikkaisen loogisessa ristiriidassa sen suhteen, että me nyt tavallaan alun perin keskimäärin ajatellaan, että ihmiset reagoivat No, mä haluaisin tuoda tämän myös sen takia esille, että oikeastaan tämä mun koko esitys, nyt keskittyy työntekemisen kannustiminen. Jos kannustimille ei olisi mitään väliä, niin ehkä tällä meidän sosiaaliturvajärjestelmän muodollakaan ei olisi juurikaan mitään väliä. Joten aika vahvasti mä yritän argumentoida, että, et sillä on väliä ja kannustimilla siis on väliä. Näitä esimerkkejä on tuhansia, kymmeniä tuhansia kenties, ja mä en niitä nyt tässä sen tarkemmin läpi. Tässä on pari tällaista hyvin selvää viimeaikaista tutkimusta, mitä mä vähän niin tuossa toin, toin esille. No, ihan nopeasti pari perusasiaa. Nämä ovat tässä esityksessä sen takia, että usein, kun me puhutaan työn tekemisen taloudellisista kannustimista, niin se keskustelu on kauhean, sanoisiko, yleisellä tasolla, ja me ei oikeastaan määritellä välttämättä näitä, näitä keskeisiä termejä, mitä ne tarkoittaa. Ja, ja se on tietysti silloin ongelma, jos yritetään niin kuin keskustella jollain tavalla niin kuin älyllisellä tasolla, että silloin pitäisi kaikilla olla suurin piirtein samanlaiset, määritelmät samoista termeistä. Ja sen takia lyhyesti tässä tällainen 101 niin on kannustinloukkojen terminologiaa. Eli, eli henkilö sanotaan olevan kannustinloukus silloin, kun työllistyminen ei kannata. Tuloloukku viittaa siihen, että ihminen ei välttämättä halua tehdä lisätyötä, vaikka hänelle sellainen mahdollisuus tarjottaisiinkin ja, ja, ja työttömyysloukku sitten taas viittaa, että ihmisen ei kannata työllistyä ollenkaan, kun hän on työtön. Nämä tällaisia perustermejä. Lisää näitä perustermejä on marginaaliveroaste, jota mä tuun keskustelemaan tarkemmin tuossa vähän myöhemmin. Tarkoittaa sitä, että kun sä teet lisää töitä, niin kuin paljon suljaa siitä oikeastaan käteen. Eli kun sä teet lisää töitä, paljonko sä menetät alentuneen sosiaaliturvan ja kasvaneen verotuksen Merkeissä. Ja työllistymisveroaste on täsmälleen sama asia, mutta tarkastelee työllistymistä kokonaisuutena. Ei pientä tulojen lisäystä, vaan työllistymistä nollatyöstä vaikka 40-tuntisen työhön. Taloustieteen slangeen tai, tai niin kuin työ, työmarkkinatutkimuksen slangeen puhutaan intensiivisestä ja ekstensiivisestä marginaalista. Okei, okay, no nyt ikään kuin vähän tähän niin pihviin, johon mä tuun vielä palaamaan. Esityksen loppupuolella, mutta ihan, ihan nopeasti maannan oman vastaukseni, tai ei tämä nyt sinänsä mun oma ole, ei mitään uutta tietoa sillä, sillä tavalla ole, mutta annan yhden vastauksen tähän kysymykseen, kuinka kannustinloukkuja voi purkaa. Tämän. Totta kai annetaan myös ka kaikille, jotka sitä kysyvät. Tämä pitäisi varmaan jokaiselle eduskuntaan pyrkivällä niin opettaa silloin, kun ne pyrkii sinne, ja sitten ennen kuin ne pääsevät sinne taloon, niin pitää pieni testi ja kysyä, että tota, tiedätkö nyt varmaan nämä jutut. Ää, Okei, okay, eli ykkösasia on Okei. Okay. Eli se on sillä tavalla luontevaa, että, että koska kannustin loukku muodostuu aina siitä, että töissä olevien tulojen ja työttömänä olevien tulojen erotus on liian pieni, niin silloin on hyvin luonnollista, että okay, yksi mahdollisuus on leikata sosiaaliturva. Tämä on halpaa, koska silloin valtio säästää rahaa, ainakin lyhyellä aikavälillä säästää rahaa, tai sanotaan julkinen valta säästää rahaa. Mutta okei, okay, että kasvattaa tuloeroja, tällä on mahdollisesti muita sosiaalipoliittisia lopputulemia, jotka ei välttämättä ole mielekkäitä. Ja näiden tekijöiden lisäksi tämä on poliittisesti aika hankalaa. Okei. Okay. Aika monessa tapauksessa tämä itse asiassa ei ole vaihtoehto. No, Toinen voisi olla, jo jollain tavalla niin liikkuu tä tällaiseen niin kuin, no, parempaan työtulojen ja etukseen yhteensovittamiseen. Ja tämä oikeastaan menee myös vähän tuonne, mikä puhuu tästä työmarkkinoiden polarisaatiosta. Että jos, jos ja kun polarisaatio tulisi jatkumaan, sitä me ei vielä tiedä, niin silloin me ehkä väjämättä joudutaan tämän kysymykseen ääreen ja ehkä joudutaan tähän kyseiseen. Ää, lääkkeeseen turvautumaan, tarkoittaa joka tapauksessa sitä, että, että me lisätään osa-aikatyön kannattavuutta. Sitä se käytännössä tarkoittaa. Eli, eli esimerkiksi vähän aikaa sitten tuli käyttöön työttömyysturossa asumistuessa suojaosa. Se on niin kuin silleen kiva, että nyt työtön esimerkiksi pystyy tekemään 300 euroa verran töitä ilman, että hänen sosiaaliturvansa. Ja se tarkoittaa, että tällöin hänen työn tekemisen taloudellinen kannustin paranee. Tässä on nyt totta kai tässä on ongelma, mutta olisi liian helppoa. Eli käytännössä silloin se kannustinloukku siirtyy siitä nolla tulojen kohdalta sinne 300 euron tulojen kohdalla. Ja sama efekti tapahtuisi, oli se sitten se suojaosan suuruus mikä tahansa, niin se äh, tavallaan sama kannustinongelma, jos tehdään vain suojaosauudistus, niin se ikään kuin tulee aina olemaan, eli se siirtyy sinne suojaosaan loppupäähän, ja siitä tavallaan ei pääse pelk pelkällä tuomalla suojaosan äh, niin kuin järjestelmään, niin sitä ei pääse eroon. Suojaosa saattaa tietysti olla muita positiivisia vaikutuksia, niin kuin se saattaa olla näköinen äh, mahdollisuus päästä työmarkkinoille, kun ensin sitten teet vähän töitä, ja sitten sulla on... Niin kuin, siellä tota, kenka on oven välissä ja sitten pikkuhiljaa saada tekemään enemmän töitä. Tästä on jotain tutkimuksellista evidenssiäkin kyllä. Eli, eli, se voi vaikka se ei sinänsä vastaa suoraan kysymykseen työntekemisen taloudellisten kannustimien parantaminen, niin se voi silti olla ihan järkevää politiikkaa, en mä sitä sano. Sitten on esimerkiksi vähenemisasteet, eli nykyiselläänhan jos on vaikka työtön, tekee jonkin verran töitä, jos teet 100 euroa lisätöitä, niin sun ää, työttömyysturva vähenee silloin 50 eurolla. Ja tätä vähenemisastetta voisi sitten vähän muokata erilaiseksi. Mutta se on aika kallista yleensä ja se tarkoittaa, että itse mahdollisesti tosi isoillakin tuloilla saisit vielä sitten työttömyysturvaa. Ja sitten taas pitää pohtia sitä kokonaisuutta, että onko tällainen lopputulema mielekäs. Ja kolmanta, kolmantena vaihtoehtona olisi sitten verotukselliset toimenpiteet. Eli verotusta voi aina alentaa ja etenkin nyt ää, ää, verotusta sillä tavalla siis, että tekemisestä tulee kannattavan saat enemmän tuloja käteen, ää, kun olet töissä mitä aikaisemmin sait. Tämä on aika toimiva tapa, eipä siinä mitään. Tämä on myös vähän kallista hommaa, näin se vain tuppaa olemaan. Ää, mutta tähän tavallaan sitten päätöksentekijän vaihtoehto, että se saattaa silti olla järkevää päätöksentekijän näkökulmasta. Tässä periaatteessa on ne kolme tapaa, miten näin niin kuin yleisesti ottaen näitä kannustinloukkoja voi purkaa. Ja niin kuin näitä kaikissa oli mutta, ja se mutta on usein aika merkittävä päätöksenteon este. No, työntekemisen kannustimet Suomessa, Mä puhun tästä yhdellä slaidilla, mä viittaan tästä lähinnä omaan tutkimukseeni, koska sen mä nyt tunnen <laughs> parhaiten, Ää, ja myös sen takia, että sitä voi käydä klikkaamassa sitten, niin jos haluaa sen lukea. Ää, ollaan tehty aineistopohjaisia laskelmia siitä, että kuinka kannustavaa työntekeminen on, ja etenkin tällä ekstensiivisellä marginaalilla, eli, eli nämä luvut viittaa nyt sellaiseen, tilanteeseen, että henkilö on kokonaan työttömänä, ja sitten me laskennallisesti katsotaan, että kuinka paljon hänelle sitten jäisi rahaa käteen, kun hän työllistyisi tietylle palkalle. Ja okei, okay, mä en käy noita numeroita läpi sen tarkemmin, ne ei ole ehkä niin että mä haluaisin kiinnittää huomiota pariin eri kohtaan. Eli pari tällaista aika yleisempää identifikaatiota voidaan tuolta tehdä, että et, tavallaan minkä tyyppiset ihmiset tai minkä tyyppiset kotitaloudet on on Yleensä sellaisessa tilanteessa, että se työntekeminen tai työllistyminen ei ole niinkään kannattavaa. Ensimmäinen, mitä ottaisin kotiin tuolta ylemmästä taulukosta, on lapsiperheet. Eli että suomalainen sosiaaliturvajärjestelmä on vähän sen tyyppinen, että syystä tai toisesta lyhyesti seuraavissa laidissa käydään sitä läpi, niin lapsiperheiden työn tekemisen kannustimet ei ole välttämättä aina parhaiten mahdolliset. Ja se, se, liittyy asumistukeen, se liittyy päivähoitomaksuihin, se liittyy työttömyysturvan yksityiskohtiin, tällaisiin asioihin. Käydään myös seuraavassa yleisellä tasolla, miten niitä voi purkaa. Mutta tämä on se ensimmäinen. Eli lapsiperheiden asema on sellainen, johon olisi syytä kiinnittää huomiota. Tämä on nyt yksi tällainen ehkä kotiin vietävä asia. Toinen asia on onan päiväraha, eli myös sieltä näissä datalaskelmissa datalaske ollaan löydetty, että ne työntekemisen kannustimet tietyissä tilanteissa on ää, kehnot, ää, etenkin jos se ikään kuin työttömyysturvan suuruus on niin suuri, että ikään kuin, ää, jos sanotaan, sä, otetaan se klassinen esimerkki, että sä, sulla loppuu siellä paperitehtaalla työt jostain syystä ja sulla on ollut aika iso palkka. Sun pitää uudelleen kouluttautua huomattavasti matalammalla palkalla niin kauan, kun sulla on aika suhteellisesti ottaen suuri työttömyysturan taso, niin se ei välttämättä ole kannattava. Tämä on se klassinen esimerkki. Ja tämä löytyy sitten datasta. Se tietysti tässä on aina, pitää sanoa, että se, se ei ole näin yksi oikoista, että myös muita työllistymisen motivaattoreita on kuin taloudellinen motivaattori siinä hetkessä. Eli se voi myös olla tällaista inhimillisen pääoman lisäämistä, jolloin myös se paperityömies saattaa työllistyä nopeasti, jos hän niin katsoo. Se ei ole pois Mutta nämä kaksi ryhmää nyt on ainakin aineistosta tähän mennessä identifioitu. Yksi nopea esimerkki, mulla ei ole hirveästi aikaa, mutta et, et saadaan vähän konkreettia tähän hommaan. Mä esimerkiksi, tietysti tämä esimerkki on vähän niin kuin, en nyt sanoisi tarkoitushakunen, mutta sellainen, mikä on niin selkeä. Kahden lapsen yksinhuoltaja vuonna 2016. Kun me lasketaan kaikki nämä eri tuet, oletetaan, että hän on työtön, hänellä jää käteen verojen ka kaikkien maksujen jälkeen vähälle 2000 euroa. Noin 1950 näin suurin piirtein jää, jää käteen. Ja se toki saattaa tuntua suureltakin määrältä, tässä on oletettu, että, että esimerkiksi tämä perhe asuu 750 euron vuokra-asunnossa, jolla esimerkiksi asumistuko on silloin 600. Mutta joka tapauksessa hän sanoi 2000 euroa vähän alle käteen. No, mitäs tapahtuu sitten, kun hän työllistyy? Me voidaan mallittaa tätä hyvin helposti mallintamalla että siis meidän sosiaaliturvajärjestelmää ja sitä kautta katsoa näitä työllistymisen kannustimia. No, me nähdään, että tässä on, eli tässä on nyt ihan rahallinen hyöty. Y-akselilla on kuinka paljon rahaa saat, kun työllistyt, X-akselilla olevalle palkalle. No, me nähdään, että se rahallinen hyöty on aika lailla kasvava aina tänne suurin piirtein 1300 euroon asti. Eli voisi sanoa, että, että tämä kyseinen yksinhuoltaja, kotitalous, kyllä hyötyy työllistymisestä, mutta tiettyyn pisteeseen asti. Eli tuonne 1300 euroon asti hän saa noin 630 lisää rahaa. Mutta nyt tulee oikeastaan se pihvi. Eli niin kuin huomaatte, sen jälkeen se rahallinen hyöty on aika, aika tasainen käyrä. Näyttää, että hirveästi ei irtoa. Eli jos me katsotaan sitä työllistymistä 3200 euron palkalle esimerkiksi, niin itse asiassa käytettävissä olevat tulot nousee vain 670. Eli versus, että henkilö tekisi töitä 1300 euron palkalla, ehkä osa-aikaisesti, ehkä aika paljon pienemmällä vaatimustasolla kuin tällä 3200 euron bruttopalkalla, niin niiden käteen tulojen ero on kuitenkin hyvin hyvin pieni. Ja tämä on, tämä on aika erikoinen ominaisuus ää, tässä meidän järjestelmässä, ja ei varmaan niin kuin kenenkään näkökulmasta sellainen, joka on millään tavalla tavoiteltava. No, niin kuin me nähdään, mitä tämä tarkoittaa, että tuo marginaalivero on nyt siis lähes 100 prossaa aika isolla tulohaitarilla tuossa. Eli siitä 1300 eurosta noin tuonne 3000, vähän reiluun 3000 euroon, niin työntekemisen kannustimet on todella kehnot tässä kyseisen esimerkin tapauksessa. Ja tämä on kyllä haaste. Tämä on aika iso haaste. Okei, mä en nyt mä en ehdi käymään läpi näitä syitä ihan hirveän tarkasti. Sanotaan nyt, että päivähoitomaksun tule, tuleminen ja asumistuki on yhdet Verotus on myös tässä, näyttelee suurta roolia. Eli jos jotain, jotain kiinnostaa tarkemmin, niin tähän mä oon erot, eritellyt jokaisen eri tällaisen ää, tulokomponentin kontribuution tähän markkinaaliveroasteeseen, ja sitä kautta pystyy, pystytään näkemään, kuinka paljon mikin eri asia vaikuttaa. Ää, mutta jotta mä herin vähän yleisellä tasolla käymään läpi, niin se jääkö on kotitehtäväksi. Ää, eli kuten, kuten lupasin siinä, että, että tarjoan jotain ratkaisuja niin nyt tulee se kohta, mulla ei oikeastaan ole mitään hirveän hyvää ratkaisua tähän asiaan. Ja tämä on oikeastaan se ongelma, mikä on tavallaan vaivaa tätä meidän poliittista jär järjestelmää ja päätöksentekoa. Eli meillä on isot puheet, mutta sitten kun tulee päätöksenteon aika, ja ne päätökset on usein vaikeita, ja siellä on hyvät motivit vastakkain, niin me ei oikeastaan päästä eteenpäin. Eli yhä edelleen me voidaan leikata etuuksia, me voidaan keventää verotusta, me voidaan vaikuttaa tällaisilla niin kuin meidän lainsäädännön ulkopuolisilla olevilla asioilla, kuten me voidaan helpottaa tätä meidän asumistilannetta esimerkiksi pääkaupunkiseudulla. Mutta se, se, se tapahtuu tosi hitaasti, ja se on hirveän niin kuin, ää, pidemmän aikavälin juttu, ja, ja sinänsä se ei, se ei mene suoranaisesti tähän meidän sosiaaliturvajärjestelmään sisään, oikeastaan ollenkaan. No, ehkä selkein yksittäinen politiikka advice voisi olla päivähoitomaksun asiakasmaksun alentaminen, mutta se tarkoittaisi budjettivaietta ja se tarkoittaisi potentiaalisesti sitten säästöä jostain muualta. Jälleen kerran ollaan vaikean tilanteen edessä päättäjän kannalta. Eli näihin sanoihin päätän. Ei ole helppoa. Kiitos. Kiitos Mauri